Eikä se oo tähän voinut päästä jo. What?! Jesi imastuneis. Vittu, ampukaa nyt joku se vittu! Pää kiinni. Välillä mä en niinku ymmärrä, että miten joku pystyy pinkkaa tolleen. Aika mikä on kommandiitti yhtiö. Ei vittu. Vittu mä They can oon. go to C. Nice. Puhjamissa Nice, on Punjabi. kapona. Pelle. Ja vauhtiin niihin vitun kinttoihin. Okei, puhelin on kova. Okei. Ei! GS. Apollo 69. 2 sieltä saa oikein se seinän päälle. Eikö mä luulin, että tulee siihen vitun maareke. Hei! Vittu, Sony Pixel. On main. Maine Onks main? viisi. Oi! Nice! Eihän mä oon kyllä seurannut tätä. Oh, Mitä mä oon luotus? niin kova, mä oon niin vitun kova, siis Game Sense Not off. Maxään. Ota minkä takia punia vielä näin kiinni? Okei. Apollo 69. Minne nää nyt menee? Eli veti joku. Vittu mä oon kova. Mikä on mennessä? Oi! Tää on Niin 2. onneksi. Tällä hetkellä olisi ohjus, niin se lentäis vittu kauhaa jonkun ja vitosen. Punjab. Ekko miksi sä Vittu mä oon tärisit paska. paljon? Punja! Punjabille S, antakaa Punjabille näin. Okei. Vamos! S kahden tapon kohdalla. Punjabi, okei, kolmas! Ei! Käsit lärisee. Nyt hae se Punjabi, nyt Anna mä peitto sulle, anna mä peitto sulle. Pitsä se lovi. Oh! Nice!